Hei! Mun nimi on Nanna Hänninen ja mulla on parhaillaan yksityisnäyttely Serlachius-museo Göstassa. Tämän teoksen nimi on The Necessity of Growing Up, eli kasvamisen tärkeys. Katso kuvaa hetki hiljaisuudessa ja pohdi, että mitä sinä näet siinä ja mitä teos tuo sinulle mieleen. Kuvassa nuori poika ampuu ritsalla pimeyteen. Mitä tuolla pimeydessä mahtaakaan olla? Mitä tulevaisuus tuo tullessaan tälle pojalle? Ketä hänen kanssaan tässä tilanteessa on? Ja mistäköhän tuo poika unelmoi? Tämä teos myös kertoo siitä, että kasvaminen on oikeastaan tärkeää meille kaikille. Ei vain lapsille, vaan myös meille aikuisille. On tärkeää, että ei jää paikalleen, vaan kehittyy, oppii ja kasvaa ihmisenä ihan joka päivä. Katso teosta vielä hetki ja kirjoita muutama lause paperille. Ja valokuvaa sen jälkeen tehtävä, joka kuuluu näin. Mitä uutta olet oppinut itsestäsi tänä keväänä tai mitä muutoksia sinussa on omasta mielestäsi tapahtunut? Yritä käyttää mielikuvitustasi ja pohdi, millaiset esineet tai värit, maisemat voisivat tätä kehittymistä ja oppimista kuvata. Sen jälkeen voit valokuvata tehtävän. Kun olet valokuvannut tehtävän, lähetä se opettajasi toivomaan paikkaan. Oikein mukavia kuvaushetkiä sinulle. Kiitos. Moi moi! Thank you.